Joo, tässä taas. Hieman lomailua ja tapahtumaa, mutta tässä taas. Ruotsissa on tapahtunut jotain, joka on mielenkiintoista. Eikä nyt puhu vain levottomuuksista. Ruotsissa hallitus aikoo rakentaa lisää ydinvoimaa, että tässä 10 uutta reaktoria on tässä seuraavan parin vuosikymmenen aikana rakennettava. Eli aikamoinen muutos tässä vaiheessa, mutta jos, niin kuin jotkut sanoivat, että ilmastonmuutos pitäisi ottaa tosissaan, niin ydinvoima on yksi niistä loogisista vaihtoehdoista. Niin kuin saadaan fuusiovoima toimimaan tai Elon Musk keksii, miten kuusta saadaan halvalla helium-3. Mutta kumminkin. Ruotsi on päättänyt aika monta reaktoria rakentaa. Tämä on aika selvä muutos, mitä on nyt tapahtunut sinänsä. Suomessa hallitukset voi vaihtua ja muita ehkä osa kannattaa ydinvoimaa ja osa ei. Mutta Ruotsissa ainakin nyt näyttää siltä, että se rakentaa merkittävästi ydinvoimaa lisää. Ja ottaa huomioon, että Suomi kuuluu Ruotsin kanssa ja Norjan ja muidenkin kai Pohjoismaiden kanssa vähän tässä kantaverkkoon. Ja voi olla, että meidänkin energiasaantimme on jossain määrin turvattu. Ainakin jo kohtalaisen halva energia. Tietysti tiedä häntä, miten tässä vielä käy. Ruotsihan voi olla, että se katsoo esimerkiksi Saksaa energiamyyntiä aika mielenkiinnolla, koska Saksahan on niin tyhmä, että se oli kieltänyt ne ydinvoimalan rakentamisen ja rakentaa niitä hiilivoimaloita lisää, että se ilmastonmuutoksen torjunnasta, mutta ehkä Ruotsi ottaa tämän vakavammin. Kumminkin, jos ydinsähköä alkaa tulla ja ehkä se onkin halpaa ja muita, niin ne voi olla jossain määrin pelastaa tilannetta ja torjua sitä ilmastonmuutosta, mitä pelätään kai. Mutta tietysti pitää muistaa muutama pikku asia. Henkilökohtainen pelkoni on se, kun katsot esimerkiksi Kazakstan, joka on tietynlainen diktatuuri Venäjän ja Kiinan välissä, se tuottaa merkittävän määrän uraanista, mitä maailmassa on. Ja on aina vähän vaarallista luottaa poliittisesti tällaisiin diktatuurimaihin, jotka antaa meille energiaa jota me, tai jotain tuotetta ja palvelua, mitä me tarvitaan. Eli hieman riskialtista, niin kuin Venäjän energia osoitti. Mutta ainakin suunta johonkin ollaan nyt menossa. Ehkä uusia uraanikaivoksia ruvetaan rakentamaan, kun tätä pohditaan sinänsä. Tuleehan Suomeenkin se, mutta katsotaan nyt millä hinnalla ja mikä on tuotantokustannukset ja muita vastaavaa. Samoin sitten kai ydinjätteen varastointi, mutta jos ilmastonmuutosta torjutaan, niin kai se on parempi ottaa nytten tässä vaiheessa. Eli Ruotsissa merkittävä muutos käymässä. Ja kun Suomikin on mukana tässä pohjoismaisessa sähköpörssissä, kuten sanoin, voi olla, että meidänkin energiatarpeemme on jollain tavalla tyydytetty. Toivon mukaan halvalla energialla, koska se takaa sen, että yhteiskunta pysyy jossain määrin pystyssä, koska energia on se, mitä me tarvitaan merkittävästi. Varsinkin kaikki pitäisi muistaa, että täällä tulee talvi ja tämä on puolet vuodesta asuinkelvoton. Eli silloin tarvitaan enemmän energiaa kuin päivän tasajan seudulla. Mutta katsotaan, ainakin Ruotsi on tällaista aikonut. Eri juttu on tietenkin, että onnistuuko se tekemään sen. Eikä suomalaistenkin kannattaisi hieman olla tästä tarkkana, että pitäisikö meidän uusi ydinvoimaa rakentaa sittenkin, vai onko ne pienen reaktorit, mitä on tulossa, niin hyvä ratkaisu. No, ainakin Ruotsi on menossa eteenpäin tässä asiassa tohon suuntaan. Ehkä se on hyvä valinta, ehkä huono, mutta ainakin ne on nykyisellä tiedolla päättämässä, että tämä on ratkaisu. Tässä kaikki. Jatkoja.